chippi katsotaan seuraavaksi. Eli chipissä katsottiin sitä kepin kanssa apuvälineenä, ettei toi ranne pääse, ettei me kauhota sitä palloa tosta. Eli osumassa yritetä vipata tai kauhoa sitä palloa ilmaan. Niin silloin käytettiin vähän ohjurina tällaista suuntakeppiä, joka estää ikään kuin sen liikkeen ja siirtää sen, estää ikään kuin ranteista käsillä kauhomisen ja siirtää sen liikkeen tuohon enemmän kiertoliikkeeksi tuohon kehoon. Yksi asia, minkä kanssa pitää olla vähän tarkkana, kun tehdään tää, on se, että tää liike ei mene pyöreäksi tänne, vaan pallosta aika suoraan taaksepäin, jolloin silloin se tulokulma palloa tulee vähän jyrkemmäksi. Eli kantapäät on lähempänä, noin lavan mitta, 3 lavan mittaa noin varpaat, akuankkastanssi, varpaat ulospäin ja painetta pikkasen tänne etujalalle ja palloa keskellä ja siitä lähdetään ikään kuin tekemään liikettä sieltä kehosta.